Morjes, moi ja tervetuloa Peliapilan pariin. Mä olen Xä. Ja mä olen Logeville. Koita itse keksin joka kerta uusi vittu. No, okei. Okay. Eli tällä kertaa me pistetään toiseen huoneeseen purkamaan pommia ja toinen ohjeistamaan, kuinka se pommi puretaan. Jep. Näiden ohjeiden mukaan meillä on radiopuhelimet, joiden välityksellä me keskustellaan. Ja sit meillä on kuvaajia. Wow. Holy shit. Jep. Ja sit meillä on kaikkea muutakin kameraa. Oh shit. Jep. Ja ja toivotaan, että tästä tulee jotain. Me perinteisesti tehdään tää taas tälleen, että me juodaan bissejä tässä ja fiilistellään ja mennään ihan fiiliksen mukaan. Ja niin edespäin. Jep. Ja mä todella vitun selvästi selitetty. Oli oikein hieno. Mutta niin tää tulee olemaan siis tää tulee olemaan kuin mun äiti sanois. Oikein hienosti on, niin tuli. Me ei tiedetä oikeesti ihan tarkalleen näitä, tai oikeastaan me ei tiedetä yhtään mitään. Kumpikaan meistä ei ole lukenut noita ohjeita. Me äsken käynnistettiin peli ja katsottiin, että okei, no hiiren oikealla tekee jotain, hiiren vasemmalla jotain ja niin edespäin. Mut nyt me otetaan KSP siitä, että kumpi menee tohon huoneeseen ja kumpi jää tähän huoneeseen. Noniin. Ja mennään virallisuuksiin, eli KSP. Let's do this. Give me. Sucks. Mä jään tänne purkaan. Oh shit! En mä halua jäädä purkaan pommiin. Mä haluun lukea. No, KSP on tehty. KSP on tehty. Mä jään tänne. Ja sä otat sen mukaas. Ja me nähdään, me kuullaan ehkä vielä joskus. Muista vetää ovi perässäsi kiinni. Muistan. Olin juuri laittamassa. Onne. Kiitos. Oh shit, mä jään tänne yksi. Ja tosiaan, mä oon vähän jänskättää. Mä oon yksin tässä huoneessa ihan täysin. Mulla ei ole toisin kuin tuolla huoneessa. Siellä on pari kuvaajaa ja siellä on myös meidän Wildi kautta äänittäjä. Ja mä joudun täällä yksin purkamaan pommia. Ja siellä tapahtuu jotain eeppistä. Miltä sitä rupeaa vaikuttaa loppu? Ei täällä, mä oon ihan valmiina. Onko siellä kaikki kunnossa ja kaikki paperit löytyy? Ja sulla on kaikki sun tarvittavat välineet siinä ja kaikki valmiina. Mulla on tää manuaali tässä. Eikö se? Mulla on vähän niin kuin kaikki tarvittavat välineet. Onko sulla jaloviina? No, jaloviina on. Oota huikka. Oh shit, vittu tästä tulee kuumattavaa. Huikka otettu, loppu. Voitko toistaa? Niin huika vai minkä? Toista huikka! Joo, huikka otettu loppu, paree kuulla vitun mulku. Kuuluu kyllä. Okei, mä aloitan täällä. Mä painan pelissä starttia. Nyt. Yes. Täällä lukee, että tää ruutu on vaan mulle ja mä en saa lukea sitä ohjetta. Ja mä näen kellonaikoja. 23.15. 5 minuuttia. 5 minuuttia, joka lähti rullaamaan alaspäin. Tää on yllättävän vaikea sitten paisovi. Oh the shit. Okei, okay, mä näen tässä tommosia niinku lankoja, mitä nää on, siis johtoja.
yksi musta, yksi sininen, yksi punainen. Sä näet johtoja. Siis se 5 minuuttia liittyy varmaan vaan siihen, että paljon sulla on aikaa. Ilmeisesti. 5 minuutin päästä pomahtaa. Mä näen johtoja. Neljä, kaksi, nolla meni jo. Hetkinen. Okei, no niin mitä johtoja sulla on siellä? Yksi musta, yksi sininen, yksi punainen. Elikkä 3 johtoa, yksi musta, niitä se oli. Yksi musta, yksi sininen, yksi punainen. Alle 4 minuuttia aikaa. Totta, leikkaa läpällä toinen johto. Toinen johto. Joo, toinen johto, luota mun. Tuli punaista valoa. Okei, siis pitääkö mun reagoida siihen? Se ei oo purettu. Eikö sulla on punainen valo siellä päällä? Kyllä, ja siis mulla on siis tällä hetkellä jäljellä musta ja punainen johto. Sulla on punainen nappi, sanooko siinä mitään tyli holdia tai mitään tämmöstä? Mulla on musta ja punainen johto. Ja mulla on kyllä siis punainen nappi, jossa lukee press. 2 minuuttia 48 sekuntia jäljellä. Tää on aivan käsittämättömän vaikeaa. En mä saanut tähän koulutusta. Huhhuh. Paina oikeelle. Onks siinä jotain tyylin oikeelle? Ei! Oota nyt. Punainen iso nappi, jossa lukee press. Joo, ja täällä on press, ja sitten tässä tulee right, middle, yes, ready, press, okay, nothing, all, blank, left, first, what, no, wait! Se on väärä sivu! What the fuck? Venä. Puolitoista min saa jäljellä! No, mitä sä panikoit? Minuutti! Miten? Siellä oli äsken 2 minuuttia! Eikä ollut kuin 1,5! No come on! Hop! Alle minuutti jäljellä! Ei mulla mitään! Okei, rauhoitutaan. Elikkä sulla on siellä punainen nappi, jossa lukee press. Kyllä. Joo. Tää räjähtää ihan just. Onko siellä joku... ootas nyt. 10 sekkaa. Fuck, paina sitä pohjassa, paina releasing a health button. Mitä? Paina sitä pohjassa sitä pressiä. Mä sain sen korjattua, mutta tää pommi räjähti. Fuck! Onni, hyvä yritys. Oikeesti ensi kerralla menee paremmin kuin oikeesti vaan skarppaa. Ei mitään hätää. X. Mä tuun sinne. Yes. Mitä mä voin tehdä, kun saat noin huono? Hyvä yri. Sori, mä en puhunut. Mitä vaan se äijä pistää mut ottaa 2 huikkaa jalluun ennen kuin mä lähden selaan tätä englanninkielistä listaa tässä tälleen näin. Oota nyt! Mitä siellä on? Press toi! Ei mitään. Tää oli hyvä yritys. Meillä on 1 moduli, me saatiin purettua. Me saatetaan olla ensimmäiset, joka kusit on eka. Koko maailma... Oh. Oi! Oi! Luoja kiitos, meillä on täällä Mirjami. Jep. Mun täytyy sanoa, että tässä on tietyllä tavalla tosi oikeasti samankaltainen meininki kuin oikeassa pommin purossa, että niin kuin pitäisi tietää asiasta jotain. Sillain niin kuin, että se on jännä. Se on jännä, se on erittäin jännä. Koska niin kuin, kun tässä on nyt nää 23 sivua. Tälleen sä sanot mulle, että okei, mulla on punainen nappula, jossa lukee press. Mitä mun pitää tehdä? Oota, mä luen nää kaikki.
Ei... joo. Okei, okay. Hei. Eikö se ole sit vaihto? Godspeed. YouTube. Pistä vaan raporttia, kun olet valmis. Mä meinaan valmis. Täällä on kaikki valmiina. Tarviiko mun ottaa jaloviina? Ota yksi hukkaan raportoi. Nyt ei kuulu raportointia. Raportoin. Pystytkö ottaa yhden huikan sillä että mä kuulen sen? Ei siis ei sillä että mä en luottais sun, mutta... Vitun mulkku. Tää on kuitenkin pomminpurkua, tää on aika vakava homma. Asia kunnossa. Ei. No ei se huikalta kuulostanut, mutta en tiedä mitä teet, niin en halua kuulla enempää. Jes, jatketaan tästä näin. Paljonko mä retryä? Kyllä. Okei, kerro mulle mitä sä näet. Mulla on tuossa ruudussa 5 minuuttia. Okei, nyt siinä on pommikin. Fuck. Okei, se menee alaspäin. Mä näen... Oota hetki. Mulla on tuossa symboleita. Tuossa on tommonen A-kaltainen. Sitten on O, jossa on tommonen... Tai tuo tikkari on oikealla yläpuolella. Ota pieni hetki. Ihan pieni mulla hetki. Nelonen on vasemmassa alakulmassa. Ja sitten tommonen, tiedätkö, C väärinpäin, jos on piste keskellä, on niin oikeassa alakulmassa. Voitko toistaa vielä? A ilman keskiviivaa vasen yläkulmaa, O, tai anteeksi, tikkari, eli O, jossa on pieni viiva alaspäin, oikea yläkulma, tuommoinen nelosen kaltainen symboli, vasen alakulma, ja C väärinpäin, piste keskellä, oikea alakulma. Mikä oli se ensimmäinen? A ilman keskiviivaa, ja sitten ylhäällä ylimääräinen viiva. Mikä vittu on A ilman keskiviivaa? No siis tiedätkö, sulla on A, ja sä teet sen kolmion tavallaan ilman sitä A-alasysteemiä, mutta sulta puuttuu se keskiviiva, tiedätkö? Onko se semmonen, että siinä on semmosia lenkkejä ylhäällä ja alhaalla? Joo, juurikin näin. Eli se on ensimmäinen siellä? Joo, ensimmäinen, se on vasemmalla, sitten O ja alaspäin pieni viiva, oikea yläkulma, tommonen hyvin nelosen kaltainen symboli, vasen alakulma ja C väärinpäin, piste keskellä, oikea alakulma. Mikä oli se toinen symboli? Tommonen tikkari. O ja sitten pieni viiva alaspäin siitä Osta lähtee. Mikä oli kolmas? Nelosen kaltainen symboli, mun on vaikea kuvailla sitä muuten. Siinä on tommoista aikamoista vitkutusta periaatteessa. Okei, joo. Mikä oli viimeinen? C väärinpäin, piste keskellä. Okei, ja ihan pieni hetki. Paina sitä O-ta, jossa on viiva alaspäin ensin. Painoin. Sen jälkeen C, jossa on piste keskellä. Painoin, tuli punainen T. Se oli väärä siis. Oota hetki. A ilman keskiviivaa. Tuli taas Oh shit, oota. Voitko sä toistaa vielä ne symbolit siis? Vasen yläkulma A ilman keskiviivaa, oikea yläkulma O. Vasen alakulma nelonen, oikea alakulma C. Mun mielestä kuvailit sen oikein. Tuosta yhdestä viivasta lähtee ne vitkulat ja sit siinä se keskiviiva on tuo vituillaan tuo ylhäällä, tiedätkö, tollain noin ihme systeemi. Meidän pitää keksiä näille symboleille nimet, tiedätkö? Mä en ymmärrä, vittu. Eli oikea yläkulma oli O, jossa oli se viiva. Ja sä painoit sitä. Se oli O. Joo, ja se oli oikein. Ainakaan ei tullut mitään. Ja sit sä painoit sitä C-tä, missä oli piste. Jep. Elikkä jos mä nyt oletan oikein, niin ainut vaihtoehto on tää A ilman keskiviiva. Paina sitä. Nyt räjähti. We are bad at this.
Hei, ei missään. Sä oot niin tosi oikeasti kriittinen. Sä oot huono tässä. Mä oon ihan ok. Vitun kusipää. Ota sitä jallua. Tuu juomaan jallu. Joo. Hei, no niin, nyt täytyy keskustella tästä. No se näyttää ihan samalta kuin mun ruudussa. Mikä tässä oli niin vitun ongelmallista? A ilman keskiviivaa. Mä pysin. Tikkari. Mä painoin tota sitä. Tota sä painoit. Joo. Sit mä painoin tota. Ja sit tuli se. Sitten mä painoin tota. Aa. Nelonen. Se on nelonen. Eikö se ole ihan selkeä nelonen? Joo. Sit sä painoit tota. Mutta eikö sä sen jälkeen painanut tota? Joo, ja sit räjähti. No mut kun... Niin ne pitäis mennä just. Eihän sulla ole mitään muuta vaihtoehtoja painaa jotain. Niin, mäkään en ole ihan varma. Mut onneksi me ei olla siellä, missä se pommi on. Siis niinkun luojan kiitos. Tässä kerätään oikeesti reenu. Me ollaan vittu ekassa vitun pommissa, me ollaan jossain vitun tutoriaalistyyli. Joo, mä tiedän, mutta oikeesti tän takia harjoittelijoita ei pitäis päästä näihin hommiin. Ei tässä ole mitään järkeä. Meidän olisi pitänyt perehtyä toho. Ei, siis ei, ei toho. Asiassa, joo, meidän ei pitäis perehtyä tähän. Me ajatellaan tätä jotenkin liian vaikeesti. Aivan. Okei. Mä en oo sillä lailla ajatellut. Okei, anna tulee info. Tässä on siis johtoja. Yksi valkoinen, yksi sininen, yksi musta. Kolme johtoa. Kyllä. Yksi valkoinen, yksi sininen, yksi musta. Kyllä. Minkä värinen on viimeinen johto? Musta. Siinä ei ollut muuten punaisia yhtään. Ei. Leikkaa toinen niistä. Jes, se meni läpi. Joo. Symboleita. Vasen yläkulma on P alaspäin. P alaspäin. Ylösalasin oleva P. Ah joo, mä taidan tietää. Jes. Okei. Okay. Sitten tommonen niinku Y, jossa keskellä jatkuu viiva. Mikä? Vähän niinku semmonen kynttelikön näköinen. Aa, joo, löytyy. Se oli oikea yläkulma. Vasen alakulma on taas niinku kolmonen, jolla on sarvet. Kolmonen, jolla on sarvet? Ja siellä alla menee semmonen luikero. Ei saakeli, oikeesti täällä on semmonen. Ja sitten viimeinen on tähti. Okei, okay, jes. Mä tiedän sun symbolit, mulle ei mitään hajoa mitä ne meinaa. Vittu, mä oon kusessa. Vena. Mä oon niin vitu kusessa. Mikä se eka symboli? Se oli P alaspäin. Kyllä. Onko se vähän niinku T? Kyllä. Onko vasen yläkulma mikä? Se on se ylösalasin oleva P. Joka on vähän niinku T. Okei, okay, jes. Ensimmäisenä kynttelikkö. Sitten. P alaspäin. Mikä? Sori. P alaspäin. Jep. Sitten luikero kolmonen. Jes, se on hoidettu. Tähti. Keltainen nappi, jossa lukee hold. Keltainen nappi lukee hold. Kyllä. Voltet minsa. Mulla on tässä tämmönen ohje, että if the button is yellow, hold the button and refer to releasing a held button. Ei kun joo, venä. Paina sitä pohjassa ja venä ihan sekka mua. Joo, paina pohjassa ja sitten kun timerissa on vitonen missä tahansa asennossa, eli mä oletan, että se on missä tahansa kohtaa. Asia selvä. Ja nyt tuli puna.
punaista valoa. Fuck. Pysykö koittaa uudestaan jotenkin? Mulla on tässä justiinsa tuo if the button is yellow, hold the button and refer to releasing a help button. Ja sit mulla on täällä releasing a help button and yellow strip. Release when the countdown timer has 5 in any position. Kun mä pidän sitä pohjassa, mun oikealle puolelle syttyy keltainen valo. Ei mulla mitään ajoa siitä vittua. En mä oo mikään ekspertti. Okei, auta mua. Kun mä pidän sitä pohjassa, tuon napin oikealle puolelle syttyy keltainen valo. Joo, mutta onko sulla countdown timeri? Katoiko sä sitä countdown timeria, koska siihen pitää saada se vitonen? Sekka. Räjähti. Tää oli sun moka. Se oli niin lähellä. Mut nyt rupes niin tapahtuu. Se oli oikeesti jo ihan vitu lähellä. Siis täytyy sanoa, että eihän nyt uhrien perheitä kiinnosta, että oltiin oikeesti noin lähellä, mutta... Ei. Meille askel eteenpäin. Mä luovutin kohdassa 098. Meillä oli alle sekunti, kun mä... I went rogue. Mut meillä on semmosia tietynlaisia kommunikaatio-ongelmia tossa ollut, että se ei oo ehkä... Tai siis pikkuhiljaa se on ehkä auennut se just. Esimerkiksi... No toi ei näytä yhtään siltä, mitä mä näin. Mun mielestä toi on just identtinen. Mut siis joo, mut se meni oikein, se meni läpi. Jep. Niin, ja niin se pitää ollakin. Ja... Siinä on aina vaan muistisääntöjä mulle, baby. Niin! Tässä tää etenee. Joo, ei saatu paljon pommeja purettua. No, mutta yritys oli kova. Mä myönnän mokani. No en tavallaan. Toisaalta siis niin kuin olisi onnin pitänyt selittää pari, mutta hei, kuka mä oon sanoo? Eli sä et myönnä, mutta et myönnä. Käytän nyt sen myönnä, mutta siis joo. Mut anyways, peliopilla oli tällä kertaa tällainen. Ja se on morjes moi, mä olin X. Mä oon OG Hilleri. Ja edelleen mulla on green screen ja S vittu mä lähdetään avaruudessa. Ikinä et tullu niitä avaruuksia sinne. Se on aina vaan tyli. Tausta muuttuu vihreäksi. Vittu me lennetään avaruudessa, me vaan feilataan pois. Tää green screen ja niin, mä voitan ihan jotenkin vaan poistaa meijäkin.